Hirvi. Juoma tietissä, niin täällä on Valio Latte, Orik Anal, maito, kahvi, juoma. Vatkathanpa vähän ensin. No niin. No, kyllä se kahvilta niin tuoksahtaa. Kokeillaanpa sitten, ne maistuuko. Oi. Tekipäs se höpöä. Vähän tämmönen aika mieto kahvin maku. Mutta joo, ei tämä pöllömpätä ole. Joo, tämmönen ihan mukavan virkistävä kylmä juoma. Noin. Annethan tälle arvosnaksi 3/5. Kyllä tuon ihan mielellään joi. Noin, mukavat päivät. Se on morjes.